Jaha, terve vuo. Se on RH tässä. Tässä kahton nyt sitä toisen pyörästön tuon öljyt. Tuollahan öljyt on. Onko hirveästi vuotana ulos? Näkyisi tuossa telan piällä. Vaikuttaa sitä, että ihan mahdottomasti on vuotana sieltä ulos sitä. Osa öljystä jopa onni siellä. Sattani niin sillä olla. Öljyt. Vähän se. No ei nyt. Periaatteessahan se. No en osaa. Joo, no terve puu. Joo, lisätäänpäs nyt tuo sitten, katsotaan. Nuo hydrauliöljyt. Sitten vielä moottoröljyt. Katsotaan sitten. Sitten katsotaan, miten mitä tapahtuu. Mulla olisi pieni, tai pitäisi kokkeilla vähän tämä, että onko tämä, miten tuota tahtiituma, niin ajokunnossa. Ikinä ennen ajokunnossa tämä vei. Ikiliikkuja. Tämä ikiliikkuja. RH on ikiliikkuja. Kyllä se periaatteessa tämmönen. Voipa se liikkua vaikka mitenkään kauan, kun korjoo vaan välillä. Uusi kaiken. Tästä kun, ihan kun kaiken uusis. Kaikki telat uusiksi. Alustan, rungon, kaikki moottorit, kaikki ohjaimet panis uusiksi. Niin siitähän tulis ihan uusi kaivos. Uusan siitä nyt tulis perkele. Saatan noitten sahaa perkele. Pannapas tänne 80-90 vai karjan kynteen pannaan. 80-90. Tämä ainakin toistaiseksi tämä puoli on tuota. Tämä puoli on sillä tavalla, että on niinku vielä on pelaana. Tai tuota, että ei oo tässä ei oo sitä niin paljon ei oo lappia tässä. Se jossain vaiheessa se samanlaisen tietää kuin tuolle toiselle puolelle. Ai oiva pattes. Näissä harmi, että no eipä sille osu mitään. Ei ollut tuota rastun hannua. Hannuhan se olisi tämän. Saatiinhan noin korjattua kyllä. Taisteluiden jälkeen eipä siinä mitään, mutta sen miehen mukana mä nyt paljon tuommoisen vanahan sepan mukana paljon just tämmöisten vanahan koneen tietoa mä nyt. Paljon tie, eknolitsia mennään tota paljon, just tuommoisen miehen mukana, eknolitsia. Tää eknolitsia, ne hirveti. Kuivapäinä eknolitsia mennään. Hirveti, kuivapäinä eknolitsia. Eihän sille osa jokka nähdä tätä vuorolla, kun minkälainen seppa olisi ennemmin tai myöhemmin lähetä. Hannulla nyt tuli se lähtö sitten ennemmin. Vieläkö mä? Onko miten täynnä? Kyllä sen vielä saa vähän lisää. Semmosta se on tie. Tää voi lähettää ajelemasta RH:lla sitten. Aikanaan. Jokainen lähtemme aikanaan. Eikä se osu muitten RH jääp. RH jääp tänne ja remontit. Minkälaisia remontteja siellä? En osso sanoa, ei oo kukka tullu
sanomaan sitä, minkälaisia hommia sillä on. Sen kummanpa kuin tiellä tämä. Sano, tuo maailma nyt tuntuu niin sekaisin olevan. Maailma on niin sekaisin nyt, että ei tuntu, että ei mikään ei pello. Ei mennä jopa meidän kuorma-auton Mersukka, ei mennä katsastuksesta. Järkytys oli meille suuri koneenmanin kanssa se. Ei mennäkään, saatana. Viime kesä, ei mitään. Nyt ei mennä mitenkään. Itijäkkä, ei mennä. Mennäkö se? Karjan kynttö vähän. Siinä kyllä on sitä. Onpas tuluppa paikalle. Helvetin tuluppa kuskin minä. Se on semmoista. Tuon omituisia on ne. Ne on tehty maassa maan tavalla, en minä nyt sitä sano. Minä en mene kiinni nyt. En. Omituisia on tuolla ne huivipollist. Missä Iranissa ne oli tuota huivia. Huivin väärin sitona ne oli pieksänneet seipä. No se minusta se ei tuota aika omituista. Se on heidän elämänsä varmaan tieltä kahtovat ihmeellisinä. Tuota, että miten ne nuo niin näitä niin tuota rotteloita, niin uusia ostaisivat porukalle. Jaha. Joo, pitää nyt seuraavaksi. Mä otan tämän avaimen. Tai jos saan ottaakin suoraan tuon. Niin katsotaan nuo hydrauliöljyt siitä ja tosiaankin huivipolliisit, niin jos se huivi on väärin, niin huivipolliisit tulla porukalle. Mun sitä maailmaan mahtuu kyllä kaikki. En sano muuta tässä vaiheessa porukalle. Näkään sitä öljyä. Muuten polttoainetta on mitenkään paljon. Minä nyt taisin tankata. On, minä tankkasin keväällä. Suurin toiveen tankkasin, että nyt sitä kaivetta. Mutta eipä sitä kaivettu. Ja suurin eikä pieni toiveen kaivettu. Mä pitäis tästä ottaa pois. Tää on se niinku tuo perkele, minä en auki. Älä luule, että minä auki. Ei varmasti, se pitäisi olla jo putkipihit, perkele kuempu. Eipähän pois. Tiiä, vaikka olisi tarvinnut. Ei varmasti. Käytä vaan putkipihit, saatan. Okei, nyt tippaa koko värkki tästä. Tipahtaa. Chippendale. Niin kuin tämä Nord Stream, nyt tämä kaasuputki, kun on sabotoitu. Niin on se förkele, että kaikki ne tein. No, johan nyt on perkele. Kyllä nyt luulisi, en myöt isompia putkipihtiä ennenkään ottaa. Perkele, kun sormi jäi saatana putin väliin. Vittu! Saatana Nord Streamin tuo öljyputkikin on katka. Särkin helvetti pillun pärre. Panne kaasuputki. Tässä öljyvä otetin. Öljyvä tetenkä on öljyvä tetenkä.
pillun pärin ja koko puttukin on pärin. No eipä sinne aukkoja ehkä. Tää lisää. Karjan kynttä lisää. Sitten aukeeko tämä ilman jatkovarsi? Onpahan siinä ja siinä. Niin on se tuota aikamoista se on. Isot pojat pelloo isoja peliä. Vähän tiedä mitä tullut tuosta. Se vielä jysähtää tuo atomipommi. Porukalla. Jyssättävät porukalla atomipommi. Eipä olisi arvanna. On pitänyt rattiin, no mennä se tuosta. Eipä olisi arvanna tuota, sanotaan vuosikin sitten, mitä näytti. Mitä tilanne näytti. Tonta nyt nää. Mä oon muuten 4/6 hydrauliöljyä. Eipä ois arvana, jotta melkein niinku maailman sovan kynnyksellä on. Niin kyllä se sitä hierovat. Kyllä ne sitä hieroo. Hieroo. Sitä ne hieroo. Tää on se, että ihmiset jossa sovussa olla. Ja on niinku just, että on tuota imperialismi tuota aikomukset, että nyt pitää saada vanhat rajat takaisin porukalla. Eikö tuossa nyt on muuta olisi tullekin yhdelle nutipialle tälle? Mikä sieltä nyt tullut? Mikä nyt tänne tullut? Kuorma-auto on tuu. Ei se on tuo. Mikä auto tuo? Pakettiauto. Ani se on se yksi. No, olokka. No, jatketta. Joo, Nordrimpu koirosa ehti jo karankoon. No. Se RH on. Tuo pitää aukasta kokonaan, se ei nyt vejä iliin. Perkele. Niin Nordrin putki, niin kyllä se kaikki ne koitteilla oli särki. Ei se kyllä mikään tuota onnettomuus, se on ollut terroriteko suoraan sanottu. Minustani oiva pattes. Terrorismi. Tämä on tämä merkilliseksi tämä maailmaa mennä. Huvipoliisia ja terroristia hyppi. Kuivapiana terroristi. Mitenkä paljon siellä sitä nyt on? Kun tullut jo täyttä. Täydellinen makunautinto. Katsotaan, onko siellä nyt. Nyt on vielä kyllä tuskanakka. Tämä ei hirmu täyteenkään, että mä rupean sitten pursumaan sitä poikki. Perkeleen puupia tuospa niin kuin kiinni tuossa, ei vejä iliin. Pikkusen tuossa ei ole vieläkään. Pikkusen pitää vielä lisää. Semmosta se on maailman tilaa. Katsotaanpa onko moottori. Ettei molli juo.
tälle reissulle. Onhan se Puolassa. Riittää siihen. On vähän sen kopaista tätä nyt. Kopaista vähän. Ensin pitää rasvata tuo kääntökehä. Ensin sitten. Minä tulla kääntökehää särpätillä veteinen. Kääntökehää uran vaseliini. Mutta avohammaspyörä vaseliini. Ja minä yhteen aikaan pensselillä vetelin tavallista vaseliini. Käypään se niinkin, se on vähän työlä. Tämä on tämä tämmönen, niin on tätä suosittelee se vanha asentaja se tai tuota konemies se Rastu Hannu, että tämmönen niin on ihan hyvä ja noppe on paneekin porukallakin. Jääpi tuohon hammaspyöriin. Pyöriin hampaat. Karjan kynttä vähän. Joo. Ensi. Next episode. Minä käyn vähän kokeilen voimia. Onko se voimissaan vielä? Mä oon voimissain. Vai onko? Arra.